Ensimmäisellä tullaan ja keskipappu. Nyt on juoksu lähellä. Rautiaisen heitto. Haapakoski syöksyy ja palaa. Immo Rautiainen on kyllä tämän ottelun mielestäni ehkä suurin sankari. Käsittämätön määrä paloja on lähtenyt Immo Rautiaisen kädestä. Tässä Jimi Heikkisen ylittävä lyönti sivuttaisliikkeestä. Todella vaikea heittosuoritus ja pystyy Haapakosken polttamaan. Nyt on lyömässä jo Janne Mäkelä ja pistää pallon joen toiselle puolelle laittomaksi ensimmäisellä. Mäkelä kotiuttaa Ville Hotakaista. Toinen lyönti aika vaisuna kolmospuolelle Korhoselle Nikolle. Ja tässä viimeinen tulee ilkeä syöttö ulkokenttä suorittamaan ja nyt Rautiaisen veljeksistä Kosti tekee selkeän palon. Vahvaa ulkopeliä Sotkamolta. Vimpeli on tässä finaalisarjassa muuten pystynyt tekemään juoksuja, ainoastaan yhden juoksun, jos lasketaan läpäri pois. Kuusisto kotiuttamassa Lönnmarkia. Tänään siis läpilyönti Dahlströmiltä. Eilen Mäkelältä sekä Puputilta. Toisellakaan ei tulla vielä lyönti laittomaksi. Oho, Doksa Korhonen hakee sieltä rajojen ulkopuolelta, ottaa sen pienoisen riskin. Ja viimeinen lyönti kantaa kopiksi. 3 paria ei onnistumista ja sitten on nuorukaisilla kova haaste. Matias Rinta-aho lyö, Severi Lassila etenee. On kova juttu, jos nuorukaiset tulevat täältä taustalta. Dahlström, Mäkelä, Kuusisto ovat käyneet eivätkä ole onnistuneet. Niin nyt ei muuta kuin Rinta-aho pallo maihin ja Lassila kotipesään ja ensimmäinen juoksu ja Kohonen ensimmäinen taktinen väärä tähän kotariin. Merkkaamaton ensimmäisellä Jimi Heikkiselle. Toisella merkki päällä, mutta lyönti kantaa pitkälle. Ja tässä viimeinen tulee Rinta-aholta ja ai. Rutkasti laittomaksi. 4 paria ei juoksua. Ja viimeinen pari, todellakin Henri Puputti tänään lyöntitehtävissä. Ja etenemässä on Hannu Huuskonen. Ensimmäisellä tullaan ja jälleen melkein joen toiselle puolelle. Kovaa lähtevät Puputin lyönnit, mutta kunhan pysyisivät kentässä vielä. Toisella merkkaamaton lyönti. Hän yrittää kupperia väliin, kantaa Roope Korhoselle kopiksi. Viimeinen pari ja viimeinen lyönti. Taktinen väärä käyttämättä ja nopea syöttö tulee Kohoselta ja etulaiton aivan aseton on Vimpelin kotiutuslyöntikilpailussa. Myös tänään jälleen Sotkamo pystyy jättämään kotiutuslyöntikilpailussa Vimpelin aloittavalla nollille. Ja nyt on kyllä suuri ihme, mikäli finaalisarja ei ole 2-0 Sotkamolle tämän ottelun jälkeen. 5 kilpailu jatkuisi heidän osaltaan. Kapteeni Komulaisen paikka on ratkaista heti ensimmäisenä. Mikäli Sotkamo voittaa mestaruuden tällä kaudella, niin Jani Komulaista tulee samalla kautta aikaan Superpesis-historian mitalitilaston ykkösnimi. Hän menisi tuolloin Janne Vuorisen ohi. 8 kultamitalia Komulaisella. Vuorisella niitä ainoana pelaajana 9. Nyt on kaikki valmista.
Ja mylvintä alkaa yleisöstä. Pallo on otettu Huuskoselle. Komulainen Piiponniemi pari. Ensimmäisellä tullaan hyökkäystä, mutta näppi on laiton, jotenka toisella ei ehdi merkkiä pistää päälle. Komulaista loistolyönti tähän, kun ottelu ratkeaa, Puputti tulee vastaan, Piiponniemi pyyhättää. Tero Sotkamo voittaa toisen finaalin, Jani Komulainen ratkaisee sen. 2 ensimmäistä finaaliottelua kotiopuslyöntikilpailujen jälkeen Sotkamolle, jolla mestaruus kakkolla ensi lauantaina kotikentällään Ilkassa. Ennakkosuosikki vienyt 2 ensimmäistä kamppailua, mutta pitkän kaavan mukaan vasta kotiopuslyöntikilpailussa. Tässä vielä ratkaisulyönti. Huomioikaa Komulaisen suoritus laittoman jälkeen. Pallon väliin ja Piiponniemi pyyhältää kotiin. Mikko Kuosmanen, onnittelut voitosta. Nyt en kuule tänne päin jostain syystä vastauksen. Onko... No niin, Mikko, käypä se läpi.